Olisi tämmönen Mineral In. Drinksu testi se suoraan Japanista. Ei mitään kärryä mistään, mutta Special Yellow Drink designed to supply 5 different minerals. Iron, calcium, zinc, copper and magnesium. Eli joku niinku jelly. Katsotaan. Täällä on siis tämmöstä... Ei se mitään hyvää se on ainakin. Vähän vaan kummallinen tämä. Jellymäinen. Olomuoto. No oikeastaan. Otan nyt 2/5 loppujen lopuksi.